Morjesta vaan, Naru täällä uuden videon parissa. Tänä päivänä jatketaan Chicago Blackhawks franchise modea, eli seuratilaa. Mennään eteenpäin. Tosiaan viime jaksossa simuloitiin aika hyvin kautta eteenpäin, nyt ollaan puolessa välissä, about. Ja niin tällä hetkellä näyttää hyvältä. Ollaan oman divisionan kärkipaikalla, se on totta kai mahtava homma. Ja nyt vähän katsotaan taas kommentteja. Kiitos teille kommenteista, ne auttaa todella paljon, koska mä en ole tosiaan pelannut vielä tässä NRissä franchise mode. Täällä on uusia juttuja, mistä mä en tiedä, niin hyvä homma. Ja ensimmäisenä tuossa on kommentti Peruna Jävältä, että asetuksista ilmeisesti pystyisi laittamaan sillai apuvalmentajan avun, että mun ei tarvitsisi AHL-hommaa hoitaa, koska siitähän tulee ilmoituksia koko ajan. Niin se on kyllä farmijoukkueen päävalmentaja. Joo. Farmijoukkueen päävalmentaja, kyllä. Onko täällä vielä jotain muuta? Ei välttämättä. Katsotaan nyt vielä. Ei taida olla enempää. Joo, okei. Elikkä tuo on ihan hyvä homma. Mun ei tarvitse koko ajan säätää AHL-puolta. Se on ihan hyvä homma. Sitten täällä on muitakin hyviä kommentteja. Esimerkiksi tuosta, että miten mä simuloin, niin mun mielestä on just ihan hyvä, mitä tää oli ehdotettu, että mennään runkosarja tällä niinku kalenterin kautta simuloida, sitten kun tulee playoffsit, niin mennään peli kerralla. Se on oikein hyvä. Hyvä munkin mielestä. Ja sitten todella hyvä kommentti Leiskulta ja myös Salmiselta tähän liittyen, että mä pystyn ilmeisesti tekemään niin, että tai tässä on ilmeisesti semmoinen ominaisuus nyt, että mä pystyn niin kuin pistämään pelin tekemään mulle niin kuin, tai hakemaan mulle vaihtoja tuosta Seabrookista, että nyt että niin peli etsii mulle tradeja. Nyt mun täytyy vaan keksiä, että missä se on etsi kauppa. No se on varmaan tämä. Siinähän se. Eli Seabrook on se pelaaja, jota me nyt yritetään saada tältä pois, vaikka se onkin seuralegenda. Arvostan kyllä Seabrookia suuresti ja mitä se on Chicagossa tehnyt, mutta niin kyllä se vaan niin on, että me haluttais tuonne sille. Kauppa ei löytynyt, okei, eli Seabrookia ei haluta. Mitäs toi etsi kauppaa? Joo, okei. Elikkä joo, Seabrookia ei vaan haluta. Sille ei ole niinku tradea saatavilla, okei. No niin, se on ihan ymmärrettävää se. Elikkä sitten ei vaan sitä saada vaihdettu, mutta kiitos. Oli todella, todella hyvä, että huomautitte tommosesta ominaisuudesta. Sitten täällä on jotain pelaajaehdotuksia. Esimerkiksi Panarinia ja Sami Nikua ja Brad Marchandia. Mä sanoin, että katsotaan niitä kesällä. Mennään nyt tämä eka kausi tällä lineupilla, mikä meillä on nyt. Mä sanoin, että se voisi olla. Mitäs muuta? Täällä on jo jotain pelaajaehdotuksia, niin mä koitan muistaa pyytää sitten pelaajaehdotuksia sitten, kun toi kesämarkkina tulee, tai varaustilaisuus tulee enemmänkin, jos näin voisi sanoa. Ja sitten tuosta vaikeustasosta, niin supertähti mulla pitäisi olla, jos en ihan väärin muista. Onko mulla supertähti täällä? On, joo, supertähti on. Joo, kiitos kommenteista, ne auttaa paljon tässä sarjassa, koska mä en tosiaan pelannut seuratilaa tässä NRissä vielä paljonkaan. Muuten on kyllä tuttu, mutta ei siinä, mennään eteenpäin. Tosiaan puolessa välissä kautta, nyt toivotaan, että joukko jatkaa eteenpäin porskuttamista ja mennään heti vaan tonne, siellä on tiukat back-to-back pelit Minnesota ja Boston. Mutta sinne mennään katsoa, että mitä kaikkea tässä matkalla sitten oikein tapahtuukaan. Siinä Detroit ensimmäisenä, okei, nyt on Dylan Strome sitten loukkaantunut, harmi. Siinä on ollut hyvä kausi, toivottavasti palaa pian ja aivan. Nyt joutuu Seabrook hyökkäjän tontille, koska meillä ei ole viltissä muita hyökkäjiä. Huhhuh. Nyt eletään jänniä aikaa, miten pärjää. Chris Streeter. Hylkää, ei me tarvita Streeteria. Detroitista voitto. Sanohan miten Seabrook pärjää tossa. Nyt saadaan Seabrook pois sieltä, hyvä. Onneksi. Kunhan Saad nyt ei taas uudestaan loukkaannu. Viime jaksossa mennään Saad ravas aika pirusti.
tuolla tuolla loukkaantumisosastolla. Kiitos Seabrookille, pelasi yhden huikean pelin, otettiin voitto siitä. Näin, vedin siihen keskustaan. Kalkari vastaan häviö. Voittoa pitäisi saada. Nashvillestäkin häviö. Ja Anaheimista häviö, nyt on paha. Nyt täytyy saada katkaistua häviöputki. Ottava vastassa. Ei se katkee nyt. Nyt täytyy vähän tsempata jätket. Come on. Ei. Kauhea häviöputki. Ihan kauhea häviöputki nyt. Ollaan tiputtu kolmanneksi jo. Nyt se täytyy saada, no niin, sieltä saatiin katkaistua se häviöputki. Vähän liian pitkäksi pääs kyllä. Se täytyy sanoa. Tässä oli All-Star Breakki. Se on harmi, että All-Star ei ole enää tässä pelimuodossa. Muistan, että joskus NHL 14 tyyliin manager-modessa niin oli All-Star niin kuin jutut mukana. Oho, siellä tarvitaan Jake Gardineria meille. Siinä on kyllä hyvä toppari. Ihan on FIFA-sanasta vielä päällä, mutta siis Gardiner on kyllä hyvä. Ehdottomasti, mutta me ei tarvita sitä mun mielestä. Mun mielestä meidän puolustus on ihan kunnossa. Iso häviö Bostonia vastaan. Nyt oli kyllä heikko. Me saatiin kaksi voittoa tänne niin rupeaman aikana, ei vaan kolme. Kolme voittoa niin kuin näin monessa pelissä, niin se on aika huono homma. Että nyt täytyy vähän toivoa, että jätkä tsemppaa. Että saadaan tää peli kulkemaan. Mä en tiedä, kannattaako tässä nyt hirveän niin kuin aggressiivisesti reagoida kuitenkaan mihinkään. Saadon kyllä on ollut hyvä pistenikkari. Se on hyvä. Toimii Kanein kanssa tuo kaksikko. Ja Kirby Duh on ollut todella hyvä. Jonathan Taves sitten taas 33 pojoa kapteenilta. Se on aika vähän. Pieni pettymys jopa. Mä en sanoisi, että meidän nyt täytyy reagoida tähän mitenkään. Katsotaan, mä haluan vielä tuon puolustuksen katsoa, miten siellä on pisteitä nikkaroita. Vaikka ei se olekaan niin puolustuksen tärkeä homma, mutta kyllä sekin on ihan hyvä, jos nekin osuu johonkin. Polkvistilla 20 pojoa, Murphylle 11, Dehaan 21, Määttöä 19 ja Koekkoe 10, joo. En mä sanoisi, että me tehdään tuohon mitään muutoksia, toi on toiminut ihan tarpeeksi hyvin. Mennään eteenpäin ja toivotaan, että päästään taas niinku jyvälle tästä hommasta. Saatais nyt niitä voittoja taas, koska NHL on sen verran tasainen liiga, että täällä kun tulee häviöitä, niin se maksaa. Se maksaa pahasti, koska mekin otettiin nyt vaan joku 6 vai 7 häviöitä tuohon, niin me ollaan tiputtu nyt jo 2 ja me ollaan aika lähellä. Ilmoitus kaupasta. Mikko Koivu siirtyy San Joseen. Huhhuh. Joo. Myös Hunt meni siihen samalla ja pari varausvuoroa Minnesota. Aika iso homma. Minnesota vaihtaa pitkäaikaisen kapteeninsa pois. Huhhuh. Meille tarjotaan Markus Kruger, joka on entinen Blackhawks-pelaaja. Mutta me ei nyt Krugia tarvita. Me tarvitaan nyt voittoja. Sitä me tarvitaan. Me saadaan Dylan Strom takaisin, mikä on ihan mahtava homma. Nyt niitä voittoja alkaa taas tulemaan. Mulla on iso luotto. Strom tulee ja palauttaa tämän joukkueen uskottavuuden. Siitä se on ollut nyt varmaan kiinni. Mä sanoisin näin. Nyt lähdetään työstämään. Pulokkeja kun häkkeliä. Taas niinku ihan hyvä treidi, mutta noita varausvuoroja, kun mä en vihti sirveästi niistä luopua, niin ne on... Ei. Ei taas. Taas se on kuukauden sivussa. Voi morjens. Otetaan vedini tuohon kolmosketjuun. Annetaan Smithin takoon nelosessa. Näin tommosella. Voi morjens. Kyllä se Strom nyt käy siellä loukkaantumisosastolla. Okei, Anthony Duclair sanoo, se tekee nyt isoa bisnestä. Ne hankkii niitä voittavia pelaajia. Me otetaan vaan L nyt. Tää näyttää todella, no niin, hyvä voitto. Saadaanko 2 voittoa putkeen? Okei, James Neal Florida. Ykköskierroksen varauksessa. Luopuu aika paljon sitä kyllä, että sai James Neal ja Tyler Ennis. Ai että, me hävittiin taas. Ai. Oho, kyllä nyt treidejä pukkaa. Sami Vatanen siirtyy takaisin Anaheimiin. No. Pienen pyrähdyksen päätteeksi vähän muualla siirtyy takaisin. Montrealin Bullock ja Brassard. Okei, kyllä täällä tapahtuu treidejä nyt. Sieltä 6-0 voittaa ja sitten menetään taas meidän sentteri. Kylläpä se EA nyt. Kylläpä se EA nyt taas kiusaa. Brent Seabrook, nelosketju oikea laita. Ei vaan vasen laita. Tää on pakko olla hyvä.
Mut siis, nyt tarvitaan vähän enemmän sitä tuplaveita. Ei näitä häviöitä voi ottaa niinku näin pirusti. Hyvä. 40 voittoa tarvitaan ainakin, jos niinku... Voi. Tää on aika hirveä tapaus. Dylansi Kura saa nyt sit mennä niin paljon vastuuta, että auta armias. Parhaat ketjut AHL, kyllä. Voi morjens nyt näitä loukkaantumisia. Nää nyt iskee kyllä 1-0 voitto, huhhuh. Crawford iski kovat torjunnat sinne. Nyt saadaan Tavesi takaisin, hyvä. Kunhan se nyt vaan ei loukkaantuisi heti, koska tää peli on tunnettu siitä, että otat pelaajan pois. Pidetään Tavesi nyt kakkosketjussa toistaiseksi. Otetaan Seabrookin tilalle tuo Sigura. Ja tässä nyt vähän joutuu taas säätämään sitten, mutta ei se haittaa. Devon Tavesia ja Kun Häkkeliä taas tarjotaan, mutta mä en nyt noita ota. Me ollaan nyt valuttu aika pahasti. Se on huono merkki, kyllä. Koska Kane iskee pojoja, mutta se ei riitä. Se on nähty IRL:kin, että vaikka se Kane iskee kuinka niitä pojoja, niin ei se riitä, jos ei koko systeemi niin kuin toimi siinä ympärillä. Keith -18, huhhuh. Mutta se kyllä pelaakin paljon. Kirby Dah on ollut todella hyvä, todella positiivinen yllätys, että on pelannut noinkin piirteen kauden. En mä tiedä. Tää on toiminut, mutta nyt just tällä hetkellä on taas vaikeet. Mä en tiedä. Ehkä me tehdään nyt iso siirto. Vai tehdäänkö? Me tehdään nyt iso siirto tähän näin. Brent Seabrook takas aktiiviseen line-upiin. Se ei ole pelannut koko kaudella, mutta Seabrook on kokenut konkari, niin mulla on kova luotto siihen, että se tulee nyt nostamaan meidän joukkojen tasoa. Mulla on kova luotto siihen. Koska nyt aletaan olla sitten niinku lähellä sitä H-hetkeä, koska Chicagolla näemme loppuu runkosarjalla noinkin aikaisin, 4. päivä huhtikuuta. Jotenko mennään nyt vaikka tohon sitten, tohon väliin. Katsotaan mitä tulokset sanoo. Saint Lucia vastaan jatkoikähäviö. Tampa Baysta voitto, se on aina iso juttu. Sitten Panterit. Panterit vastaan hävittiin. Ducksia vastaankin hävitään. Voi. Kyllä me pisteitä otetaan, mutta täytyisi ottaa 2 pistettä. Niin kuin vähän useamminkin. Strom on taas pelikunnossa. Kunhan se ei nyt taas loukkaantuisi uudestaan, niin se olisi ihan jees. Strom tulee vissiin tuohon, jos oikein muistan. Ja sit puuttuukin enää Schmidt tuolta lineupista. Voitto St. Louisia vastaan, se on noin varsinkin isoja, kun ottaa oman divisioonan joukkoita vastaan voittoja. San Joselta iso L, 2 voittoa hyvä, just näitä me tarvitaan. Nyt me tarvitaan näitä tuplaveet. Niitä tarvitaan. Tulee pukkaa YVtä ja nyt ei keskitytä siihen, me otetaan jälleen kerran voitto. Nyt me ollaan lähellä sitä magista 40, mistä mä puhuin. Koska 40 voittoa kun ottaa, niin siitä alkaa olla aika lähellä jo sitä pudotuspeliviivaa. Me ollaan nyt lähellä. Ja siis tässä näkee tämän NHL:n tasaisuuden, vaikka tää nyt onkin niinku vaan videopeli, mutta silti. Tää on niinku... Voi morjens, tää on tasainen liiga. Joo, ehkä mun ei pitäisi verrata IRL ja videopeliä tehdä näin. Mä olen niinku kyseessä EA-peli. Mut joo, kyllä on mielenkiintoisen näköistä. Miltä muissa divisioissa näyttää? Täällä on ainakin siis Bluesi, hallitseva mestari. On tällä hetkellä pudotuspeliviivan alapuolella. Panterit ja Maple Leafsit on noin alhaalla. Huhhuh. Flyers, Rangers, Islanders, Blue Jacketskin, nekin on vajonnut pohjalle. Capitals siellä dominoi, ihan niinku oikeestikin. Oilersit noin alhaalla. Mielenkiintoisia aikoja eletään, sillä nyt on lähellä pudotuspelejä. Ja mä uskoisin niin, että me mennään nyt tätä runkosarja loppuun. Mennään vaikka tohon noin, ja sitten jännitetään noin vikat 3 peliä, miten käy meidän. Ja sitten ensi jaksoa mennään playereihin, jos sinne päästään. Toivotaan, että päästään. Nyt iso loppurutistus. Nämä on nyt niinku tärkeimmät, viimeiset 10 peliä about. Jack Smith on pelikunnossa. Se tarkoittaa sitten sitä, että me lähetetään se maalivahti pois, kun me ei tarvita sitä. Nyt kun mä lähetän tämän pois, niin se luultavasti tarkoittaa sitä, että mulla loukkaantuu heti Crawfordi.
se luultavasti tulee tapahtumaan niin, mutta me tehdään nyt näin tää. Jack Smith takas luutimaan tohon. Sit mennään. Täys höyka, häviö. Tarvitaan voittoa, sieltä tulee. Voitto numero 40. Sitten Nashville vastaan, ei saa hävitä. Come on. Pittsburghista voitto. Sitten Dallas, nyt kaadetaan. Kaadetaan Dallas. Come on, rankkari voitto Dallasista. Me ollaan varmistettu pudotuspelipaikka. Kyllä. Chicago Blackhawks palaa Stanley Cup playoffseihin. Huhhuh. Ei oo Kane pistänyt ihan sitä 100 pistettä, mitä se pistäisi ehkä IRL, mutta me ollaan playereissa, se on nyt kaikista tärkeintä. Ja nyt yritetään vielä ohittaa tuo Nashville ja mielellään Dallaskin totta kai. Mutta yritetään ottaa nyt sitä kotietua vielä, koska kaikki tietää, mikä on United Centerissä se fiilis. Se on valtaisa. Niin nyt sitten viimeiset 3 peliä. Nämä vikat 3 peliä, niin no, mennään peli kerrallaan kalenterissa. Koska nyt vähän jännitetään tässä, että mitenkään. Montreal Canadiens, kotipeli. Mitenkään. Rankkari häviö. Ai. Ihan ok, mutta oltis kyllä pisteet, 2 pistettä maistunut. Oltais päästy, tai pysytty tasapisteissä. Siellä on Capitals voittanut divisioonan. Joo, eipä yllätä. Mut kyllä näkee, että mikä on tämän NHL:n taso. Myös virtuaalisesti. Islandersista voitto. Iso. Nyt toivotaan, että Predators ja Stars häviää niitten vikat pelit ja me voitetaan. Nyt on iso matsi. Mikä on meidän runkosarjan loppusijoitus? Anna tuplaveetä. Nyt, come on. Me voitetaan meidän divisioonaa. Eikö ja Tampa Bay voitti idän, mutta me voitettiin meidän oma divisioona. Iso. Enpä olisi uskonut tätä, kun lähdettiin tätä kautta työstämään. Keskikohtaa kautta niin tuli vielä tuollainen pieni kuin notkahdus vähän huonompaan suuntaan, mutta siis piru vielä minkä suorituksen pojat veti. Tehtyjä maaleja, eniten koko divisioonassa, päästettyjä maaleja, no niitä on kyllä aika paljon, mutta no se nyt, no niin. Mut kyllä toi kun otettiin Brentti takas puolustukseen, niin se toi sitä varmuutta. Mutta tää tarkoittaa myös sitä, että miltä näyttää tää läntinen konferenssi. Eli San Jose voitti. San Jose pelaa Arizonaa vastaan ja me pelataan Colorado Avalanchea vastaan ensimmäisellä kierroksella. Siitä tulee hyvä sarja, mä uskoisin näin. Päästään katsoa, että mistä on Mikko Rantanen ja pojat tehty. Mut siis tästä, katsokaa te pisteitä. 98, 97, 96. Niin tasasta kuin vaan olla ja osaa. Ei se ollut paljosta kiinni. Mut onneksi me päästiin sinne just. Rajaa hipoen otettiin se iso voitto. Rangersista ja Islandersista. Ja varmistettiin oman divisioonamme voitto. Miltä näyttää idässä? Miltä itä näyttää? Tampa Bay Washington. Joo, eipä yllätä. Tampa Bay niin dominoi kuin olla ja osaa, mutta mitäkään pudotuspeleissä. Buffalo. 46 voittoa, ei huono. Joo. Mutta sitten taas Detroit. Detroit Red Wings on pudotuspeleissä. Kyllä se on kummallisen näköistä, että mitkä joukkueet on playareissa ja mitkä ei. New York Islanderskin on, mites lännessä? Ketä täältä jää ulos? St. Louis, Winnipeg, Edmonton. Mut ei siinä, mennään vielä katsomaan tuo pudotuspelipuu, eli mennään vähän eteenpäin. Vähän päivällä eteenpäin, ei haluta kesäkauteen simuloida. Meillä tulee tosiaan Colorado vastaan, joo. Mennään katsomaan vielä tämä. Miltä tää näyttää? Colorado Avalanche, iso sarja tulossa, mutta katsotaan vielä tää pudotuspelikaavio. Miltä näyttäisi meidän tie Stanley Cup-finaaleihin? Elikkä ensin pitäisi kaata Colorado, sitten pitää kaata joko Nashville tai Dallas. Huhhuh. Siinä olisi kyllä paha. Olisi todella paha. Sitten tuolta voi tulla vastaan. Kovia joukkueita on tuollakin. San Jose ja Vegas varmaan voittaa, sitten taas San Jose ja Vegas uudelleen kohtaaminen. Se oli mielenkiintoinen sarja viime kaudella. Mutta jännältä näyttää. Idässä on sitten kans Carolina Pittsburgh. Siinä voi olla kyllä kova sarja. Todella kova. Mut joo, hyvältä näyttää tällä hetkellä. Päästiin tuonne niin playoffseihin. Se oli se, mitä lähdettiin tällä kaudella hakemaankin. Mut et nyt niin oikeastaan kaikki, mitä tämän jälkeen tapahtuu, niin on pelkkää voittoa meidän silmissä. Mut ensi jaksossa.
selviää, miten käy meidän ensimmäisellä kaudella. Päästäänkö me kuinka pitkälle, päästäänkö Stanley Cup-finaaleihin. Siitä me lähdetään ensi jaksoa havittelemaan, mutta tämä jakso oli kuitenkin tässä, ensi video. Morjes!